Oho, mitä helkkaria? Onko rakentanut siellä ihan täydellisesti? No ei nyt ihan täydellisesti. Tai aika lähellä täydellisyyttä. Ai, ai, totta ai. Kai. Sittenhän tässä ei ole mitään jakoa. Tosi huonoja paloja. Ne on kyllä samoja paloja, mutta... Sä oot vielä elossa, mäkin oon vielä elossa. Joo, mä oon kyllä vähän kusessa nyt. Oikeesti. Joo. Kai sä ollaan aloittanut jostain ihan oudoista nopeuksista. Tää peliä. Hyvä. Tässä mäkin on vähän ongelmissa olen. Oi vittu, nousin. Taas menee nyt taas ihan yli. Ai. Mä joudun vähän polttaa vielä. Oh fuck, mä en katso yhtään. Mä luulen, että mä laitan sen oikein päin. Oi vittu. Tulee vähän haasteita. Vähän. Näyttää vähän nyttäin siltä. Aha, mä kuolen. Mä oon aika paljon. Vähän. Missä sun Tetrikset on? Mulla on 200 tonnia. Joo, mä vähän kusin ja sit mä en saanut niitä enää ja sit mä en päässyt pois. Mitä rekordia voidaan kattaa? Haluatko vaihtaa moodia? Eikö pelata mitään? Me voidaan kattaa, mitä tapahtuu. Kusi. Tapahtui. Laitettiks me nyt oikein ne? Ne buffit sun muut. Mä tiiä.
pitäisi varmaan olla saanut noin valmistajia. Hirveen tämmönen niinku ihme biitti musiikki, mut sit tää on myös tosi chilli. Jep. Tai sit mä vaan pelaan sitä väärin. Ehkä me pelataan väärin, ehkä tässä pitäisi olla koko ajan hampaat irvessä ja... Se ei mennä enää sinne, mä otin se vielä myöhään sen. Pitää taas mennä korjailemaan. Ei saatana. Mäkin melkein. Like, what a...
the heck? Sä kuulis missään aika aikaisin, koska muussa 40 tonnia tää sen ennen. Häppäät. Mä olin tosi hidas. Haluuks katsoa, mitä tapahtuu? Katsotaan vaan.